Hei kaikki TikTokin seuraajat. Minä tein tästä pienen videon minun päivästäni. Minä heräsin aamulla minnikoirani kanssani 10:00. Sitten mä vähän köllöttelin sängyssä puoli 11. Sitten me lähdettiin Minnin kanssa kivalle lenkille. Siellä on ihana raikas ilma. Niin, siellä on pikkupakkasta ollut, mutta kamalan liukasta. Ja sitten minä söin aamupalaksi vähän proteiinirahkaa ja sämpylää ja appelsiinia, join teetä ja niin poispäin. Ja sitten katselin vähän videoita ja tein tämmöistä ihanaa puuhakirjaa. Kattelin Yle Areenasta Uusi päivä ja sitten kattelin YouTubesta yhtä kivaa videoa. Ja sitten käytiin Minnin kanssa iltapäiväulkoilulla ja sitä ennen minä tein itselle ihanaa kanaa, kastiketta ja riisiä. Ja sitten kävin saunassa. Ja sitä ennen kävin ostamassa itselle vähän vissyä ja Jaffa appelsiinilimpparia, sokeritonta. Sitten oli ihanat löylyt saunassa ja tulin saunasta kotiin. Laitan pyykkikoneen pyörimään ja tein itselle sitten kaurapuuron päivälliseksi. Ja söin vähän ruisleipää ja juustoa ja kurkkua oli siinä. Ja sitten sitten minä ajattelin katsoa putousta tänään ja käyttää minskua ulkona. Ja sitten herkutella vähän noilla hot rock -sipseillä. Ja sitten huomenna mietin, että jos menisin sinne laskiaisriehaan, mulla on laskiaispullakin, niin mä voin syödä sen aamupalaksi ja vaikka vähän puuroa tai proteiinirahkaa. Katsotaan nyt mikä viilis on huomenna aamuna. Ja sitten niin katsotaan mitä mä huomenna teen. Tämmöinen pieni video minun päivästä ja minä olen ollut reipas ja mä oon tiskannutkin astiat aina, että allas on ollut ihan tyhjä ja semmoista. Että mukavaa iltaa kaikille. Hei hei!